Joo, mä en huomannut. Mennään. Joo. Kapitaali vai joku muu? Näytee taas kun... Totta, se venas on bunkkerissa ja... Hyvä. Here's the airstrike targets. Opala aija. This is Phoenix 3. Strike inbound. Mark that vendor for you. Joo, se on taas pää näkyy pelkästään. Hyppäs alas. Tai kuoli. Kaksi täytti. Missä ne on? Mulla aija. Mä pistän kuusterin sen päälle. Joo, tuolla. Merkkasin sen. Merkkasin. Hyvä. Näin se olikin kukka. Okei. Alhaalla oli joku äijä. Joo. Pitäisikö mun pistää klusteri sinnekin? Tos! Mä näin. Gas is right on your tail. We have to make it to the safe zone. Missä selfaa? Joo. Näkis selfas tänne alas. Downasin tossa yhden, joka leijaili, se kuolee. Se leijailee sieltä. Sen on pakko tulla alas. Mä en näe sitä nytte. Se on kaasu edellä. Se on sun oikealla mun mielestä. Ehkä. Gas play. Safe zone relocated. You're losing ground. Move it. Kyllä veto, että se on sun yläpuolella oikealla. Siis... Kyllä! Mä olin pelaamassa yksi vastaan yksi. Eiks mä oon sun tiimis, joo? Ei, mä oon sun tiimis. Mä pistän. Toivottavasti me ollaan vielä samassa tiimissä.